Meistä jokainen vanhenee, kokee ja oppii uutta läpi koko elämän. Ihmiselämän jokainen vuosi on yhtä tärkeä ja arvokas. Siksi meillä Elsalla ikäihmisistä huolehtiminen on ilon ja ylpeyden aihe. Olen aina tullut hyvin jutun eri ihmisten kanssa. Tärkeintä on osata kohdata jokainen ihminen yksilönä, kuunnella sekä ymmärtää heidän toiveita ja tarpeita. Kotisairaanhoito Elsa toimii Espoon ja Kirkkonomen alueella. Kaikki työntekijämme ovat hoitoalan ammattilaisia. Mulle tärkeintä on, kun pääsee auttamaan vanhempia ihmisiä heidän jokapäiväisessä elämässä ja arjessa. Tulee aidosti hyvä fiilis, kun näet, että asiakas on omana itsenään kanssasi ja arvostaa apuasi. On hieno, kun pystyy omalla panoksella auttamaan asiakkaita asumaan mahdollisimman tyytyväisenä omassa kodissa. Meille on todella tärkeää, että jokainen viihtyy ja nauttii omasta työstään. Kun oma porukka voi hyvin, näkyy se vääjäämättä asiakkaillekin. Ihan ne arkiset pienet jutut voi olla lopulta niitä kaikista tärkeimpiä. Me Elsalla teemme töitä sen eteen, että vanheneminen on ihmisen parasta aikaa.